Hei opiskelijat! Tässä videossa harjoittelemme konditionaalia. Harjoitellaan ensin konditionaalin presens-muotoa eli isi-muotoa. Mitä tekisit, jos sinulla olisi paljon aikaa viikonloppuna? Mitä tekisit, jos sinulla olisi paljon aikaa viikonloppuna? Opiskella suomea. Opiskelisin suomea. Opiskelisin suomea. Käydä uimassa. Kävisin uimassa. Kävisin uimassa. Tavata ystäviä. Tapaisin ystäviä. Tapaisin ystäviä. Mennä elokuviin. Menisin elokuviin. Menisin elokuviin. Leipoa pullaa. Leipoisin pullaa. Leipoisin pullaa. Katsotaan sitten konditionaalin perfekti eli olisin tehnyt. Mitä olisit tehnyt viime viikolla, jos sinulla olisi ollut aikaa? Mitä olisit tehnyt viime viikolla, jos sinulla olisi ollut aikaa? Opiskella suomea. Olisin opiskellut suomea. Olisin opiskellut suomea. Käydä uimassa. Olisin käynyt uimassa. Olisin käynyt uimassa. Tavata ystäviä. Olisin tavannut ystäviä. Olisin tavannut ystäviä. Mennä elokuviin. Olisin mennyt elokuviin. Olisin mennyt elokuviin. Leipoa pullaa. Olisin leiponut pullaa. Olisin leiponut pullaa. Seuraavaksi katsomme negatiiviset muodot. Ja nyt, jos et ihan muista, miten konditionaali muodostetaan ja milloin sitä käytetään, niin katso edellinen video. Linkitän sen sinulle tähän. Mutta nyt negatiivinen muoto, ensin konditionaalin presens. En tekisi. Mitä et tekisi, jos voittaisit lotossa 5 miljoonaa euroa? Mitä et tekisi, jos voittaisit lotossa 5 miljoonaa euroa? Muuttaa pois Suomesta. En muuttaisi pois Suomesta. En muuttaisi pois Suomesta. Stressata rahasta. En stressaisi rahasta. En stressaisi rahasta. Mennä töihin. En menisi töihin. En menisi töihin. Ja sitten katsotaan konditionaalin perfekti ja siitäkin kielteinen muoto. En olisi tehnyt. Mitä et olisi tehnyt, jos olisit tiennyt paremmin? Mitä et olisi tehnyt, jos olisit tiennyt paremmin?
Valvoa myöhään. En olisi valvonut myöhään. En olisi valvonut myöhään. Nukkua liian vähän. En olisi nukkunut liian vähän. En olisi nukkunut liian vähän. Tuhlata aikaa. En olisi tuhlannut aikaa. En olisi tuhlannut aikaa. Ja lopuksi vielä kysymys sinulle. Mitä sinä tekisit, jos voittaisit lotossa 5 miljoonaa euroa? Mitä sinä tekisit, jos voittaisit lotossa 5 miljoonaa euroa? Voit kertoa kommenteissa. Kiitos, että katsoit.